päivä. Bussi tuli. Joo. 22. So now we have a bit different kind of video coming up. In this video you will see the biggest and most important race of my whole career. And it's gonna be awesome. We are actually now going to see the race cars and we also need to give the cars to the teams. I will explain a bit later what we are actually going to do. So. Hello. We are now driving in Finland after Rally Greece. We got the first place there actually, so that was nice. Unfortunately, not making a rally vlog this time. Vesa was doing some proper filming for the team. But yeah, now we are going to buy a new car. It's not new, but it's new for me. Actually, we are going to need 3 of these kind of cars. And this is the second one. I think the guys already bought one other one. So I'm quite excited. It's a really cool car. Tää on valotus ihan miten tää säädetään. Mä teen vesat. Onko nyt parempi? Tää on renki. So yes. This is our new beast. Or one of the 3. I can show you around. It's a 2000. I don't even know if it's 2000. I don't know the year. It's a Citroën Sara kit car from the same times when Loeb was driving. I think this is his old factory chassis actually. So, factory kit car from early 2000s or end of 90s. This will be one of the 3 beasts we will use. And I will tell you later for what we use them. It's gonna be good. Toivottavasti tätä ei arvota meidän tiimille. Ne on kakkosen siirteessä, on pikkusen vika. Joo, vähän tuo pakoputken lämpöpelti pitää ääntä, mutta... Ei se mitään, se on vaan ääni. Radio on kovemmalle. Toimiks mankka? Ei tää on paikoillaan se. Pistetään paikoillaan. Tää on akku varmaan. Puhut loppuu. Toimii. Ei se mene pienemmälle. Eihän tällä voi olla kisaa, jos ei se mene pienemmälle. Soita ryhmäpuhelu. No niin! Tää vaihelaatikko toimii ylöspäin ihan hyvin, mutta ei tää kolmoselta me. Ei tää mene kakkoselle ollenkaan, niin ei tällä voi mitään kilpaa ajaa. Menee kaikki. Pienemmälle tökkii vaan te kakkonen. Niin, sit kaikki muut menee, mutta sitten tästä kun laittaa kakkosta, niin ei mene mitenkään. Ei niinku... Sunnuntaina kainalla on tossa karkkivasti se maidelaatikon siirtäjineen ja nousee sinne paikalleen. Let's ride. Sorry, very nice car. What do you do for a living? I'm actually a professional rally driver. Ah, nice. Racing line. Ja tuosta! Noin nopeasti ei vaihda kukaan. Muuta kuin versi, koska...
We are going to the garage now. Driving with the M5. Absolutely my favorite car of my car collection, let's say. It's comfortable. It looks really good. It sounds even better. I don't get so many days of driving with my cars because I'm in Finland. I'm not much during the year, so summertime when I'm here always few days, I always drive this car. So now we are going to the garage. Now we should have all three of our race cars there, and then we will make a raffle between the three teams, who gets what car. So now we will go test the cars, and then we will check who gets the cars, which teams. And then I will explain how the race works later. Now we have to give a small sound check to the guys, I think they're outside. So now, this is our first car. Rallipenkit. Aito nahka. Gold start. Mikä tää? Tässä on kaksi käkkäriä. Onks tää etupyörinyt? Kyllä tälle penkillä. Joo, ei usko. So, now we will do the performance test of the cars. Just to like check that everything is pretty same. Seems to be. Steering works. Brakes not really good. Otetaan viivat. Otetaan. Se jäi siihen. Ei tää toimi. Etkö tää vaan lähtee? Eikö tää stumppaa, tää ottaa kaasun pois, mutta ei tää ole kyllä bensaa ollenkaan. Voiko se olla teilahtas niin paljon? Oi. Kun mä vaihan, niin vaan loppuu kaasu. Tässä on kytki aika finaalissa. Ei tässä oo bensaa. Lapset parkkipaikalla. Tää on vähän huono kyllä, tässä on joku bugi tai sitten on vaan bensiini vähän. Tomi viime tulee 20 tonnia. Tää on terävin moottori kyllä. Tää toimii. Tää on testattu peli. Tää on ihan... Ai p***, kun mä oon hirveesti reenannut parkkeeraamista koskaan, kun mulla aina näyt... Mä oon peiliä nyt. Kun... Mulla näytetään aina rallipilttuussa. I'm not so good at parking. Normally somebody shows me always where to go. It's a bit tight, let's go from that side. Tässä on kyllä moottori. Tää syöttää s***kelistä. So now we are making the raffle for the keys of the cars. Here is our amazing race cars. Old Loeb spec test cars. This one is a real race car, but these two were test chassis. But anyway, I dropped the keys here. And we have people from every team here. Tommy is from one team, I'm from one team, and then Sauli is from the third team. And Minttu here is gonna take the keys and give to each one of us. So we are not deciding who gets the cars.
some. I got the one which we picked up. Toivottavasti tätä ei arvota meidän tiimille. Yes. Mikä sulla naksuu? On tuo musta. Onko? Ei kytkin vikaanen! Onks tää oikeesti meidän? Ei, se kävi tänne! Saa vaihtaa pizzalevyyn sinne asetelman väliin. Olipa hyvä, ettei Kalle saanut ajaa tätä, koska se olisi p***skonut sen kuiden tahalle. So yes, now we know the cars. We have the Blue Beast. Team number 2 has the middle one and team number 3 has the Black Beast. We expected Black Beast. We expected this one to be the best car, but now when I drove it, it didn't feel like it. So I'm happy we didn't get it. This one, the engine feels really good. So we will just fix the gearbox and I think this one is new clutch. Was it like this? Yes. New clutch and it's ready. Because good drivers don't need good car. Look at this. Come here. Look. Race model. Is it real that that's the only car V-tier? I don't know. That's cheating. Good drivers don't need good car. Ajo auton pois sieltä, että kolin mun auto on s***ana. Muistanut yhtään, että sä ajoin nuo peilit vaan. Voi vaan. Oli sun auto. Weight reduction. So I didn't explain how the race works, so now I will explain how the race works. We have 3 teams and 3 cars. We just wanted to make like a race between our friend group where everybody can drive in teams and have fun. And and there is already sabotaging normal. But anyway, these were the cars which we found from websites like. It needed to be a front-wheel drive car, and we wanted them to be 1.6 liter engine minimum, so we could find 3 in similar condition, 1.6 liter engine, so they should be, let's say, equal. And now with every model being the same, it should be quite equal. And now every team gets 500 euros per team to use for. We have new tires included. Nice. And for each car, for safety, we will take, because I have so many like these ice track BMWs, we will take like bucket seats. So like these are not included in the price. So every team gets like bucket seats and let's say healthy car. Let's say we try to fix them that they should be in a okay condition to start the race. What I said, like the bucket seats. Mitä m***a täällä on paketissa uusi imuuri? Ei s***a. Ei s***a. Aivan praniikke. But anyway, so you can modify anything on the car you want with the 500 euros. It's not much for modifying the car, so you cannot do so big things. But you can choose what you do. Even like oil change and everything goes from the 500 euros, if you want to do that. You cannot modify the engine. Because we want all to stay, let's say, on the same level. But if you have something to do for the, let's say, brakes, suspension, anything, you can do. The race will be 3 hours endurance race on a rallycross track. We just put trip meters in the car. So the team which has the most kilometers on the trip meter at the end of the race
they will win the endurance race, and it will affect your starting position for the sprint race. So with let's say the classification of the endurance race, we will have a sprint race of 5 laps, and that will actually dictate who wins it. For each kilometer, the longer distance you got from the endurance race, you get more meters on the start line compared to others, so you will like get a head start. So it will benefit you if you drive well in the endurance race, but then still like the competition finishes on the sprint race. And from each team, we will again make a raffle from all the drivers. Only one driver from each team can drive the last race. So let's say if you win the endurance, but the slowest guy from your team drives the sprint, you can still lose the race. It will be quite fun day. Vähän karjapuskuria. Kyllä. Rupeaa syntymään. Kelpaa vähän törmäillä. Nyt on vimpan päällä. Se on, tulee rovan perään Kalle mutka, niin kyllä kestää tulla konttiin. Vielä kun saa tuon ilmansuodattimen tuonne umpion paikalle. Niin. Nyt se on halvalla renkaalla. Kukaan se tiikan omistaja ei muuten tiedä, että täällä on varapyörä täällä alla. Tästähän voisi pistää joku vaijerivapautus ja banaanin kuorilasti tippuisi tästä. Oh. Tämä on paremmin kuin mitä suunniteltu. Tämä on Lukovitsa olisi aloitettu, ensimmäiset osat otettu jo pois eestä. Vähän vielä tuo vastustaa, mutta se täytyy katsotaan, jos pääsi vähän paremmin tuolta käsi. Siellä on vähän nölliä hitsattu. Sitten vielä öljyroppu kiinni. Tahvaassa paikassa tää filtteri. On. Siis on kai tullut sen verran muu. Se näyttää peilissä just oikein. Koska sääntökirjahan on hyvin tulkinnanvarainen. Siinähän on paljon kaikenlaista. Näin, niin me vähän modaattiin. Tää on kato paljon virtaviivaisen. Tuosta lentää hydraaliöljyä takana tulee on tulkassa. Toivottavasti teillä on pissapianneista säiliö täynnä. No. Hyvä. Kantsii varmaan laittaa ne puhelimet sitten, niin kuin, ja sitten tripit, koska kepsi ei pysy, se on niin syheräinen pieni rata. Sutiiko tuon liian? Sä sudiitat, niin pyörii mittari. Et sutimalla niin poitet. Ja sit kun meillä on justin se... Käsierro pohjassa koko ajan ja hirveä sutii. Niin, meillä on graveelissa tumppi, niin meillä ei sudi hirveästi. Niin se siinä on. Meillä on mitään vetopitoa ollaan keskitetty, koska huomenna on kylmä aamu. Hiilikunta teikkiä näköjään vähän. Hyvän näköistä. Se on ihan itse on tehty näköinen. Mennä sitten hyppiä tänne. Tasaisella radalla. Onko tää on jäärataa varten? Näetkö sä jotain? No ei kyllä vakiirnu oikein. Joo. Uut jarrupalat on.
En tämmöset tää perää yhtään, kun tuon noin jäykkää kevyt. Tähän niinku oikeestikin tää perää, niin tähän niinku... Kui iso me tästä halutaan? Silleen, et tulee kunnolla. Oikeesti näistä mitaalassa. Häh? Näistä mitaalassa. Totta kai. Eihän tässä mitään amatööriä ole. Ei tuu ihan viivoja mukaan, kun piirsin vinoon. Nesteet. Check. Huominen kisan voitto. Check. Ihan uudet renkaat. Talvirenkaat. Kesät, talvet, aina samat renkaat. Niissä on ne nastat. Pitää muista rohinaa. Kaikki tietää, kun on vähemmän pitoa, niin enemmän suppia. Joo, ABS Andri. Lukas kattoo. This is a how to video for removing ABS sensor from your car. So this is the, let's say, professional, like right way to do it. Hyvä. Riittää. Pitääks nää pitää tallessa, jos tarvitaan ne? Ui, no niin, suoraan kamera. Oh, sorry. Voi saa penkki alaspäin. Ei sitä saa alaspäin. Miksei? Ei saa alaspäin. Sitä ei saa alaspäin. Sen takia siinä on ne kiskot. Niin, ulkoa. Mä tein passeaporalla vaihelaatikkoon reijaa ja kemiskillä paikka sinne uudestaan. Onneksi VD40 pistos sprinttei, jos täytyy rempata tää kärry ensin. On penkissä ainakin säätövara. Me vaan oven. Oh, kyllä kehtää kuin kissa. Oh, kisainen peli. Tää istuin osa on ihan tasan. Nää rosteri, niin tää leikkaa ihan. Tässä ei oo mitään muuta. 13 minuuttia eta. Ei oo mitään muuta semmoista, missä pitää käyttää järkeä, niin tai joka paikassa käytetty järkeä omien taitojen mukaan, mutta tässä kun tullaan pitille, niin tää on aika kapea kohta. Elikkä tuolta tänne päin ajetaan. Ja tässä on semmonen sääntö, että ennen kuin tää mutka alkaa, tää mikä tässä näkyy, tuolta kun tullaan, siihen on pieni suora, niin ei saa ohittaa. Tää asfalttiosuus tästä ajetaan peräkkäin. Vaikka olisi jotain nopeampi, niin tosta kun sora alkaa, niin saat lähteä tekemään ohitus tonne mutkaan.
tuolta kun tullaan, niin hidastetaan ihan kunnolla heti ton mutkan jälkeen, kun asfaltti alkaa. Vauhti pois, kun tullaan tähän varikolle. Varikolle jätään nätisti, koska tässä on luultavasti ihmisiä. Ja kuskien vaihtopaikat tulee tähän oikeaan laitaan varikkoon. Ja sitten kun varikolta lähetään, niin kaasupohjassa kiihdytetään tuota oikeata laitaa, niin täältä vasemmalta, ketkä tulee kovaa, niin kyllä me siinä niin kuin mahutaan kaikki sitten. Ei se vauhtiero tästä niin iso, että olisi mitään ongelmaa, kun pysyt tuolla oikeassa laajassa, kun lähdet varikolta pois. Kuskinvaihtoon käytetään aikaa minuutti, ja se alkaa siitä, kun auto pysähtyy ja vöitä ei saa avata ennen kuin auto on paikoillaan. Ja minuutti pitää käyttää, eli vaikka sä 20 sekunnissa vaihdat sen kuskin, niin minuutti siihen pitää käyttää. Ja se kuka on sitä valvomassa näyttää sitten, kun minuutti on käytetty. Ja mikä se on sitten sanktiot, elikkä? Niin kuin nimenomaan. 20 tonnia sakko. Okay. Sitten perusajosäännöt. Fast and safe. Joo, fast and safe. Ohituksessa totta kai saa ottaa kontaktia, koska monesti ei pääse ohi, mutta ei saa ajaa päälle. Ei saa ajaa silleen, että auto rikkoutuu kummaltakaan niin kuin tahallisesti. Jos nyt lähtee käsistä, niin sitten lähtee. Mutta ohitustilanteessa, jos sä et jonkun päälle, se on aika helppo niin kuin tulkita ajat sen jonkun päälle. Ja rangaistus on tähän, mulla on ylimääräisiä sukkia, jos on kivi siellä päässä. Joo. Kivitetään se ihminen, kun ajaa jonkun päälle. Kova. Että tosi niinku ei oo pahat rangaistukset tässä kisassa. Mutta tota, anyway. Olipa mukava tulla ajaa rallia. Eli 20,000 ja kivitetty. Ja sitten hei, maksimi aika 15 minuuttia mitä yksi saa ajaa. Elikkä mut saa ajaa 0-15, jos jaksaa ajaa 6 minuuttia, niin on ok tulla. Niin, kyllä. Poruukalla vielä. Joo, elikkä tosi selkeät säännöt. Kaikki nyt on seurannut sen verran kilpa-autoilua, että tietää suunnilleen miten radalla toimitaan. Niin ja hyvä. Miten meillä mennään Evort? Kohta otetaan kohta, nimittäin alkaa lämpöä ja kisa. Mä lähden tokaan. Mä lähden tokaan ja sit sen jälkeen. Mä lähden tokaan 3, 4, 5 ja sit mä voitin ton kuppi.
Sieltä on toi yksi nivel on niinku pullahtanut ulos. Mä en tiedä miten me saatais... Saanko jollain rautavankalla käytetty, että se pysyt paikalla? Varmaan kun laittais 3-4 nippusinettäkin, niin olisi aika kova. Nyt pitää... Nyt on kakku. Joo. No niin. On aika lämpöset. On aika lämpöset. Onhan vedet pysyy lämpöset. Ota nauha. Tiedätkö mitä on Juusam irti? Kato, onko tosta revennyt irti se? Oho! Näköjään! Se on vähän mätä! Siellä on pyttipannua. Siellä on paljon ruokaa tuolla ylhäällä. Ja lihapiirakat. Jokaisella on pyttipannut ja siellä on mikroja. Mikro ei tuu sähköä. Sä ajat melkein se 15 minuuttia. Se on ihan tarpeeksi kauan aikaa. Todellakin.
loppukin vetoon toista puolta. Ai se lukko ajankin. Kyllä se vähän sille tuntuu. Ei se liikene. Tosi vaikea ohittaa. Ihan mahtavaa, kun etsä, vaikka mä yep. pääsen vielä seuraavaan sisällä, niin ei voi tehdä mitään. Kun ei siitä ajamisesta tullut mitään, kun nauratti vaan niin kovin. Ja sit vaikka meni ihan käteen joku mutka, niin silti vaan rinnalle, ettei yep. päässyt niinku ohi. Yep. Ei ollut avaimet käynti. Piti olla. Niin on. Mä tulin kuuleen. Eilen oli. Ja pakki pälkää. Thank you.
vittu kivitetään! Tää 20 tonnia, ei vielä päätä kumpi. No mitä? Rubbing is racing. Yks vähän tämmönen tiukemmin niitty. Se oli ihan sairaan kova. Onneks jäi sun tohon. Hyvin kestää tuo palkki tosta näin. Ihan sitä alas. Onneks tuli tolle puolelle. Tai sun palkki. Sehän pyörii ihan hullusti. Älä aina kytkin pommiin, kun pakki räjähtää. No ei se oikein pysynyt päällä se pakki. Työnnetäänkö tää vielä käymään? Citroen Cup is now done. Quite a fun day. The endurance, which was our plan, the endurance race didn't go so well. Warm-up laps, our car broke. One of the gear shift links broke, so it always dropped out, and then you couldn't shift. So we just put the gearbox to second gear, take a rolling start. We started the endurance race. I forgot to zero my trip meter, which was the only thing to do before the start. And team number three, their trip meter was not even working. Team number two, the trip was working. We did like 15 laps, no, 20 minutes. First change of drivers, we saw that the trip is not working on the black car, our car, it was not zeroed. Then the guys went to the track again. We just did the 1 minute pit stop, and then the black car, I think the whole fuel tank ripped off from the floor of the car because it was so rusty. So we took a technical break, we fixed all the cars, and then we got the idea, because the endurance race was not going on because of the trip meters, we got the idea to just take rallycross heat races, like 4 laps, and change the drivers, and that was more fun. We just always took new start from the start line, and then everybody got to drive a bit. And it's more fun because everybody's close in the start, so you can fight for the positions and everything. With cars like this, it's a bit more fun than driving alone. The conditions were quite tricky today at the track. Some corners were already frozen, so grip was really low. But anyway, it was quite okay. The cars were shit boxes, like we expected, but they broke a bit earlier than we thought. So not the best day endurance-wise, but fun day, good times to hang out with the guys, and yeah, we did still quite a bit of driving on these rallycross heats, and that was fun. Now we pack everything and go to sauna, which is the best part of the day. Hyvän näköinen, tuo toinen puoli on vielä. Sillä päästellä. Kalle Rovanperä hoitaa. Hän on ottanut vauhdin pois, niin tämä on voittaja.
Siitä. Sieltä. Yes. Yes.